hirveä hampaaton läski on maistelemassa täällä nyt Atrian spulipihvi myysillä. Ja tuossa minä sen ihan itse mikrossa lämmähytin. Vetämään kalvoja pois. Lepäs aukeaa huonosti. No. Sellaiselta se näyttää. Ei kyllä kovin houkutteleva näkö. Ja no, tuoksu on sentään ihan ok. Kyllä siitä ottaa kaksi muusia ja soosia ja annetaan sille vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. No, aika tällainen perus ruskea kastike. Niin otetaanpa sieltä spulipihviä. Lusikan ja maistetaan sitäkin. Aika mieto on kyllä tämä spulin maku. Päätä pelkkään spulia. Ihmeellisen mautonta spulia kyllä. Joku kyllä pistää vähän pekonin mautetta. Ja tapahtusmaustetta. Heti parempaa. Otetaan vähän suolikurkkujakin sinne sekaan. Ja tuore sillin palasia tälle myöskin kivasti. Joo, nyt te on vähän makuakin jo. On tämä pihvi nyt ihan semmonen perus ok pihvi. Ei mikään sen maata tai mullistava kokemus. No, ehkä arvosanaksi voisi antaa no 3/5. Kyllä tehdä syö ennemmin kuin selkänsä ottaa.
ei nämä kyllä tällaiset ehkä hintansa arvoisia ole. Mutta kun nämä on niin helppo valmistaa, niin kätevyyden takia hyvä. Syötään nyt loppuun annos. Tämäkin oli 350 grammaa. Hyvin pieni annos. Ilmeisesti tämmöiset on naisille suunnattuja, kun näin pieniä annoksia tekevät. Tällainen raavas, salskea, urheilijan nurkainen tarvii isompia annoksia. No, sinne meni. Mutta jotta ruoka ei olisi liian herveristä, otetaan herran kakkiaisen päärynä limonados. Tekipä se hypyä. Noin, oikein hyvät päivät kaikille. Se on morjens.